kiitos ihan mielettömästä Hevoset 2016 viikonlopusta. Täällä on ollut sanoin kuvaamattoman hieno tunnelma. Näytteilijäasettajat, yleisö, esiintyjät, suoritukset, mitä on nähty areenalla, ihan unohtumattomia kaikki. Ja mun mielestä on jotenkin erityisen hienoa, että juuri tää viikonloppu on ollut kaikkien aikojen suurin Hevoset-messujen viikonloppu. Eli me ollaan lyöty yhdessä kävijäennätys täällä Hevoset-messuilla. Kiitos, että olette kaikki olleet mukana. Ja toivottavasti olette mukana myös ensi vuonna ja tuotte kaverinne tänne Tampereen messu- ja urheilukeskukseen 8. ja 9.4.2017. Pistäkää kalenteriin ja nähdään silloin.